Oppitunti 1. Pyöräilyturvallisuus. Pyöräillessä on tärkeää käyttää aina kypärää ja noudattaa liikennesääntöjä. Täysin. Turvallisuuden tulee aina olla etusijalla ajettaessa. Oletko koskaan kokenut lähipuheluita pyöräilyn aikana? Onneksi ei vakavia onnettomuuksia, mutta minulla on ollut joitain pelottavia hetkiä. Se on hyvä kuulla. On aina tärkeää pysyä valppaana tien päällä. Kyllä, jopa yksinkertaisilla asioilla, kuten signaloinnilla, voi olla suuri merkitys. Täsmälleen. Kuljettajat arvostavat pyöräilijöiden selkeää viestintää. Ja se auttaa pitämään kaikki turvassa tiellä. Kannustetaan ystäviämme olemaan tarkkaavaisempia pyöräilyn aikana. Oppitunti 2. Budjettimatkailu. Olivatko hinnat kohtuulliset? Minulla on budjetti seuraavalle matkalleni. Se on hieno kysymys. On tärkeää löytää hyviä tarjouksia matkoilla. Täsmälleen. En halua kuluttaa liikaa, mutta haluan silti hienon kokemuksen. Oletko jo katsonut tiettyjä kohteita? Harkitsen muutamaa paikkaa, mutta minun on ensin verrattava hintoja. Se on fiksua. Verkkosivustot voivat auttaa löytämään edullisia majoitusvaihtoehtoja ja aktiviteetteja. Olen myös kuullut matkustamisesta sesongin ulkopuolella säästääkseni rahaa. Kyllä. Se on loistava vinkki. Vähemmän väkijoukkoja ja paremmat hinnat seuraa yleensä. Mietitään yhdessä budjettiystävällisiä matkaideoita. Oppitunti 3. Muistojen luominen. Edestäytetyt eläimet. Se on vaikuttavaa. Luulen, että aloitan pian oman luomisen. Se on upea idea. Käsin tehdyillä esineillä on erityinen viehätys. Täsmälleen. Se on tapa ilmaista luovuutta ja tehdä jotain ainutlaatuista. Lisäksi voit muokata niitä haluamallasi tavalla. Onko sinulla mielessäsi erityisiä suunnitelmia? Ajattelin tehdä söpön karhun erivärisistä kankaista. Kuulostaa ihanalta. Haluaisin nähdä valmiin luomuksesi. Näytän ehdottomasti. Siitä tulee hauska projekti yhdessä. Kerätään materiaaleja ja vietämme askartelupäivää pian. Oppitunti 4. Töiden jongleerausta. Minun on myönnettävä, että kaiken hoitaminen työn, kaiken tämän ja kaikkien kanssa voi olla melko haastavaa. Todellakin, se on kuin yrittäisi jongleerata palavia taskulampuja ajettaessa yksipyörällä. Nimenomaan. Yksi väärä liike, ja kaikki voi kaatua mahtavalla tavalla. Ihmettelen usein, kuinka ihmiset pystyvät säilyttämään järkensä tällaisen kaaoksen keskellä. Se on todellakin mysteeri. Ehkä heillä on jokin salainen supervoima, jota emme tiedä. Tai ehkä he ovat oppineet ikivanhan strategisen viivyttelyn taiteen. Kyllä. Uskon, että se on taito, jota opetetaan arvostetussa I Will Do It Later -yliopistossa. Luulen, että olisin voinut tehdä tohtorin tutkinnon tällä alalla. Onnittelut. Toivottavasti sen mukana tulee elinikäinen kahvitarjoilu. Oppitunti 5. Kotitaloustarvikkeet.
Kotitaloustarvikkeista puhuttaessa uskon, että meillä on vähissä välttämättömät tarvikkeet, kuten astianpesuaine ja pyykinpesuaine. Kyllä. Näyttää siltä, että pesukone on kuluttanut pesuainetta hälyttävästi. Se on täytynyt kehittää ahneahko ruokahalu ajan myötä. Ehkä se suunnittelee salaa tullakseen saippuan tuntijaksi. En olisi yllättynyt. Voin jo kuvitella sen isännöivän ylellisiä saippuan maistajaisia. Täsmälleen. Tervetuloa Satsi Soireeni, se julisti kuplien kelluessa ympäriinsä. Ja olisimme kaikki pelkkiä vieraita, jotka yrittäisivät kiusallisesti tehdä pesukoneeseen vaikutuksen pesuainevalimillamme. Kuulen jo koneen arvostelevan valintojamme. Tämä on aivan liian tuoksuva. Ja tästä puuttuu tarvittava oomph kunnolliseen pesuun. Ehkä meidän pitäisi lähteä kauppaan ennen kuin pesukoneemme muuttuu saippuasnobiksi. Oppitunti 6. Harkittuja lahjoja. Lahjat, jotka osoittavat kuinka paljon välität toisesta ihmisestä, ovat todella erityisiä, eikö niin? Täysin. Ajatus lahjan takana on paljon tärkeämpi kuin hintalappu. Olen iloinen, että isäni piti tämän vuoden lahjastaan. Se oli pieni tunnustuksen merkki. Se on ihana kuulla. Mitä lopulta annoit hänelle? Lahjoin hänelle henkilökohtaisen mukin, jossa oli hauska lainaus, jota hän usein käyttää. Ihastuttava valinta. Mikään ei sano, välitän, niin kuin muki, joka voi herättää hymyn joka aamu. Täsmälleen. Uskon, että jokaisessa kahvinkulauksessa on oltava huumoria. En voisi olla enempää samaa mieltä. Pieni nauru voi kirkastaa synkimmätkin aamut. Lisäksi se on jatkuva muistutus siitä, että ajattelet häntä. Oppitunti 7. Ainutlaatuisia käsitöitä. Ne ovat liian yleisiä. Haluan sisustukseeni jotain erilaista. Ymmärrän täysin. Entä paikallinen käsityö tai käsityöläinen? Se on hieno idea. Ainutlaatuiset esineet voivat todella lisätä luonnetta tilaan. Täsmälleen. Lisäksi paikallisten taiteilijoiden tukeminen on aina hyödyllistä. Oletko nähnyt viime aikoina mielenkiintoisia teoksia, jotka jäivät silmään? Kyllä, siellä on paikallinen keramiikkakauppa, joka myy kauniita käsin tehtyjä maljakoita. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Rakastan ajatusta ainutlaatuisesta esineestä. Se lisää kotiisi tarinan, jota massatuotetuilta tuotteilta puuttuu. Suunnitellaan vierailu kyseiseen kauppaan. Haluaisin löytää jotain erityistä. Oppitunti 8. Hoitotyön näkökulmat. Aikoinaan sairaanhoitajan ammatti ei tuntunut lupaavalta, vai mitä? Ei todellakaan käynyt. Monet pitivät sitä huonon tason työnä. Ainoat kunnioitettavat sairaanhoitajat olivat usein arvostetuissa sairaaloissa työskenteleviä. Täsmälleen. Mielenkiintoista, miten käsitykset ovat muuttuneet vuosien varrella. Nyt hoitotyö nähdään tärkeänä ja kunniakkaana ammattina. Kyllä. Ihmiset kunnioittavat sairaanhoitajien omistautumista ja kovaa työtä. On innostavaa nähdä, miten ammatti on kehittynyt ja saanut tunnustusta. Se osoittaa todella toisista välittämisen tärkeyden ja sen vaikutuksen.
Haluaisin kuulla lisää tarinoita sairaanhoitajista, jotka ovat vaikuttaneet alaan. Oppitunti 9. Stargazing Adventure. Toki etsi paikka kaukana kaupungin valoista ja ota mukaan kaukoputki tai kiikari. Se on paras tapa nauttia kirkkaasta yötaivaasta, eikö niin? Täysin. Tähdet näyttävät paljon eloisammilta, kun olet poissa valosaasteesta. En malta odottaa, että pääsen näkemään tähtikuvioita läheltä. On uskomatonta, kuinka monta tähteä on näkyvissä, kun olet pimeällä alueella. Ja mahdollisuus havaita tähdenlento on jännittävä. Oletko koskaan toivonut yhdelle? Kyllä, minulla on. Tuntuu taianomaiselta tehdä se tähtien alla. Suunnitellaan pian tähtien katseluilta, se voi olla upea kokemus. Oppitunti 10. Unohtaminen. Kaikille parhaimmillemme voi tapahtua jotain unohtaminen. Todellakin. Se on melkein aikuisuuteen siirtymisen riitti, eikö niin? Yhtenä hetkenä olet itsevarma ja seuraavana kyseenalaistat oman muistisi. Aivan oikein. Mitä minun piti muuten muistaa? Se on $1 000 000 kysymys. Ehkä meidän pitäisi perustaa unohtamisen tukiryhmä. Hei, nimeni on Anna, ja unohdin ruokalistani 3. kerran tällä viikolla. Tervetuloa, Anna. Olet ystävien joukossa, jotka ymmärtävät ahdinkoasi. Luulen, että jätin järkeni kauppaan listani kanssa. Näyttää siltä, että täällä on muodostumassa melkoinen komedian tukiryhmä. Oppitunti 11. Matkan suunnittelu. Mielestäni on viisasta viipyä vähintään 3–4 päivää kussakin kaupungissa, sillä se antaa tarpeeksi aikaa tutustua. Se on erinomainen pointti. Kiirehtiminen paikoissa johtaa usein menettäviin kokemuksiin. Todellakin. Kaupunkia ei voi todella arvostaa vain päivässä tai 2. Se on kuin yrittäisi nauttia gourmet-aterian yhdellä purauksella. Aivan oikein. Jokaisella kaupungilla on oma ainutlaatuinen makunsa, jonka sulaminen vaatii aikaa. Voin vain kuvitella kulinaarisia herkkuja, jotka odottavat löytämistä. Täsmälleen. Älkäämme unohtako paikallista kulttuuria, jonka voi kokea vain ajan myötä. Ehkä meidän pitäisi alkaa suunnitella seuraavaa seikkailuamme, kun on riittävästi aikaa tutkimiseen. Loistava idea. Kuvittelen jo näkymiä, joita tulemme näkemään. Oppitunti 12. Puistoseikkailut. Kyllä, kahvilaa vastapäätä on iso puisto. Täydellinen. Voitko kertoa, onko se auki viikonloppuisin? Uskon sen olevan, ja se isännöi usein erilaisia tapahtumia, jotka tekevät ilahduttavista iltapäivistä. Se kuulostaa fantastiselta. Voin jo kuvitella meidän nauttivan siellä ihanasta piknikistä. Todellakin. Ehkä voisimme tuoda mukaan frisbeen, jotta voisimme pitää hauskaa. Toivottavasti heittotaitoni ovat parantuneet edellisestä yrityksestämme. Kyllä. Viime kesän suuri frisbee-romahdus tuo edelleen naurua. Muistan sen hyvin. Uskon, että päädyimme pelaamaan enemmän polttopalloa kuin frisbeetä. Todella. Olemme ehkä löytäneet uuden urheilulajin vahingossa.
Oppitunti 13. Jännittäviä suunnitelmia. Se kuulostaa jännittävältä. Oletko alkanut tutkia vaihtoehtoja? Kyllä, aion viettää päivän kokeilemalla erilaisia asuja tulevaa tapahtumaa varten. Se on loistavaa. Erikoistilaisuuteen pukeutuminen on aina mukavaa. Todellakin. Minusta vaatteiden kokeileminen voi olla yllättävän terapeuttista. Ja se johtaa usein odottamattomiin muotiloitöihin. Nimenomaan. Saatan päätyä johonkin, jota en ole edes ajatellut. Odottamattoman jännitystä. Se on kuin aarteen etsintää. Täsmälleen. Ja kuka tietää, saatan jopa löytää täydelliset kengät, jotka sopivat yhteen. Kengät voivat loppujen lopuksi tehdä asusta tai rikkoa sen. Oppitunti 14. Lintujen tarkkailu. Ota minut mukaan lintujen tarkkailukierrokselle. Olen aina ollut kiinnostunut linnuista. Se on ihanaa. Linnut ovat niin merkittäviä olentoja väreineen ja lauluineen. Todellakin. Minusta on uskomatonta, kuinka jokaisella lajilla on omat ainutlaatuiset ominaisuutensa. Täysin. Se on kuin katselisi luonnon omaa esitystaidetta. En malta odottaa, että pääsen tarkkailemaan niitä luonnollisessa elinympäristössään. Ehkä löydämme jopa harvinaisia lajeja seikkailumme aikana. Otan varmasti kiikarini mukaan, koska aion nähdä kaiken läheltä. Loistava idea. Olen varma, että se parantaa kokemustamme valtavasti. Ja älkäämme unohtako dokumentoida havaintojamme, saatamme löytää jotain uutta. Oppitunti 15. Äärimmäiset lämpötilat. Kun lämpötilat saavuttavat joskus negatiivisen 40 celsiusastetta, on pukeuduttava asianmukaisesti. Todellakin. Tällaisina kylminä päivinä on välttämätöntä niputtaa vaahtokarkkia. Ihmettelen usein, kuinka ihmiset jaksavat pysyä lämpimänä näin äärimmäisissä olosuhteissa. Se on todellakin taidemuoto. Kerrokset kerrosten päälle ovat avain selveytymiseen. Aivan oikein. Täytyy olla muodikas, mutta toimiva lumiukko. Äläkä unohda hyviä saappaita. Paleltuma ei ole miellyttävä kokemus. Voin vain kuvitella, kuinka voisi navigoida maailmassa välttäen jääalueita. Siitä tulee eräänlainen baletti, eikö niin? Jäinen baletti, jossa yksi väärä askel voi johtaa epäsuoraan kaatumiseen. Oppitunti 16. Metsäpolku. Ei, en ole. Voitko kertoa siitä lisää? Sitä kutsutaan Forest Trailiksi, ja se on tunnettu upeista maisemistaan. Se kuulostaa kiehtovalta. Mitä matkan varrella voi odottaa? Odota näkeväsi majesteettisia puita, eloisia villieläimiä ja ehkä jopa piilotetun vesiputouksen. Piilotettu vesiputous. Nyt sinulla on huomioni. Kyllä. Se on täydellinen paikka piknikille tai vain nauttia luonnon kauneudesta. Voin jo kuvitella meidän rentoutuvan veden äärellä ja nauttimassa rauhasta. Äläkä unohda tilaisuutta henkeä salpaaviin valokuviin. Olisin turha jättää kamerani huomioimatta sellaisessa seikkailussa.
Oppitunti 17. Työpöyretuuli. En voi valittaa työstä. Miten se kohtelee sinua? Se on ollut melko hektistä, mutta en myöskään voi valittaa. Näyttää siis siltä, että kuljemme molemmat määräaikojen ja kokousten vuoristorataa. Todellakin. Joskus mietin, onko kahvinkulutukseni saavuttanut olympiatason. Uskon, että sinulla saattaa olla hyvät mahdollisuudet voittaa kultamitali kofeiinin saannin suhteen. Se olisi todellakin huomattava saavutus. Ehkä minun pitäisi saada palkinto. Kahvikupin muotoinen pokaali olisi täydellinen. Kyllä. Se symboloisi sekä omistautumista että hieman hermostunutta persoonallisuutta. Sopiva esitys nykyaikaisesta työelämästä, etkö ole samaa mieltä? Oppitunti 18. Amerikan matka. Amerikan matka on kiehtova tarina lupauksesta, jota etsimme uudessa maassa. Todellakin. Se on kuin suuri satukirja täynnä seikkailuja ja unelmia. Tavoittelemamme lupaus on kehittynyt, mutta se on edelleen majakka monille. Kyllä, ja näyttää siltä, että jokainen sukupolvi jatkaa tämän lupauksen jahtaamista. Aivan oikein. Ikään kuin maa itse kuiskaa toivon tarinoita niille, jotka kuuntelevat. Ja mikä kaunis ajatus onkaan uskoa, että voimme löytää uusia lupauksia jatkuvasti. Täysin. Se muistuttaa meitä siitä, että jokainen askel eteenpäin voi johtaa johonkin poikkeukselliseen. Voisi sanoa, että elämä on pohjimmiltaan sarja lupauksia, jotka odottavat toteutumistaan. Runollinen tapa tarkastella matkojamme, todellakin. Otetaan vastaan edessä oleva seikkailu. Oppitunti 19. Vahvuudet ja heikkoudet. Heikkouksista puhuttaessa on tärkeää tuoda esiin myös omat vahvuutesi. Todellakin. Se on kuin esittäisi tasapainoisen näkemyksen itsestään ja esittelee molemmat puolet. Kyllä. Parannettavien alueiden mainitseminen vahvuuksien rinnalla osoittaa mielestäni kasvua. Nimenomaan. Se ilmaisee, että ihminen ei ole vain tietoinen rajoituksistaan, vaan on myös ennakoiva. Uskon, että se osoittaa myös luottamusta ja itsetietoisuutta. Täysin. Vaatii rohkeutta tunnustaa heikkoutensa rakentavalla tavalla. Ja se voi tarjota korvaamattomia mahdollisuuksia henkilökohtaiseen ja ammatilliseen kehittymiseen. Kyllä. Jokainen heikkous on vain askel kohti suurempia vahvuuksia. Muistakaamme omaksua epätäydellisyytemme samalla, kun juhlimme ainutlaatuisia kykyjämme. Oppitunti 20. Kuntosalietiketti. Kuntosalin koodi on melko yksinkertainen. On suositeltavaa käyttää asianmukaista treeniastetta. Tämä on varmasti viisas neuvo. Mukavuus on avainasemassa liikuttaessa. Todellakin. Olen oppinut kovalla tavalla, että farkkujen käyttäminen ei sovi kyykkyyn. Pahamaineinen, kyykky farkuissa, tapaus. Klassinen tarina kuntosalin epäonnistumisista. Kyllä. Taistelu oli todellista, ja uskon, että ihmisarvoni kärsi huomattavasti. Voin vain kuvitella. Olet ehkä vahingossa aloittanut uuden treenitrendin. The Squat and Slide voi olla seuraava virussensaatio.
Jos vain voisimme markkinoida sitä, olisimme kuntosalilegendoja. Pysyn tästä lähtien oikeanlaisessa pukeutumisessa, kiitos paljon. Oppitunti 20. Matkustaminen lemmikkien kanssa. Hei! Oletko matkustamassa lemmikin kanssa? Kyllä, olen. Koirani tulee mukaani tähän seikkailuun. Se on loistavaa. Koirat ovat ihania matkakumppaneita. Todellakin. Ne ovat kuin karvaisia ilon kimppuja, jotka ovat aina innokkaita uusiin kokemuksiin. Voin vain kuvitella, kuinka hauskaa koirallasi on tutkia uusia paikkoja. Kyllä. Uskon, että hän pitää jokaista uutta puistoa huvipuistona. Ja jokainen muukalainen, jonka hän tapaa, on potentiaalinen ystävä, oletan. Täysin. Hänen innostuksensa on tarttuvaa, on vaikea olla hymyilemättä hänen ympärillään. Näyttää siltä, että sinulla on sisäänrakennettu jäänmurtaja kaikkiin tilanteisiin. Oppitunti 22. Auringonnousu ja auringonlasku. Kanjoni on erityisen upea auringonnousun ja laskun aikaan, etkö ole samaa mieltä? Täysin. Tapa, jolla värit tanssivat kivien yli, on yksinkertaisesti henkeä salpaava. Tuntuu kuin luonto maalaisi mestariteoksen silmiemme edessä. Todellakin. Uskon, että nuo hetket muistuttavat meitä ohikiivien kokemusten kauneudesta. Ja koska kanjoni on niin syvä, ilmasto muuttuu merkittävästi matkan aikana. Kyllä. On kiehtovaa, kuinka eri kerrokset voivat luoda erilaisia ympäristöjä. Voin vain kuvitella, kuinka monenlaista kasvistoa ja eläimistöä voi kohdata. Se on kuin astuisi eri maailmaan jokaisen askeleen myötä. Asetetaan tavoitteeksi nähdä kanjonin kauneus sekä aamunkoitteessa että hämärässä. Oppitunti 23. Täydellinen harjoitus. Täysin. Push-up, kyykky, syöksyjä ja lankkuja olisi täydellinen, että harjoitus. Todellakin. Se on monipuolinen rutiini, joka kohdistuu useisiin lihasryhmiin. Minusta kehonpainoharjoitukset ovat uskomattoman tehokkaita ja vaativat vain vähän laitteita. Nimenomaan. Ne voidaan tehdä käytännössä missä tahansa, mikä tekee niistä varsin käteviä. Lisäksi ne voivat olla varsin viihdyttäviä, kun ne tehdään ryhmässä. Oi, kuvittelen vahingossa tapahtuvan punnerruskilpailun. Kyllä. Ja väistämätön nauru, joka seuraa, kun ihmiset kamppailevat pysyäkseen perässä. Fitnessiin tulee aina sisältyä ripaus hauskaa, vai mitä? Täysin. Sitoudutaan tekemään harjoituksistamme nautinnollisia ja mukaansa tempaavia. Oppitunti 24. Ostosseikkailut. Hei! Oletko ostanut vaatteita viime aikoina? Kyllä, kävin viime viikonloppuna ja löysin ihastuttavia kappaleita. Se kuulostaa kiehtovalta. Mitä löysit ostosmatkasi aikana? Törmäsin upeaan mekkoon, jota en yksinkertaisesti voinut vastustaa. Mekko, sanotko? Voin jo kuvitella sinut häikäisevän siinä. Kiitos. Uskon, että se on täydellinen tulevaan gaalaan. Ah, gaala. Täytyy sanoa, että vaatekaappisi muotoutuu kauniisti.
Yritän nostaa tyyliäni pala kerrallaan. Kiitettävä maali. Ehkä voisit kertoa minulle muotiviisautta. Oppitunti 25. Kadonnut ja löydetty. Kyllä, hotellissa on löytötavarapalvelu. Miltä laukkusi näyttää? Se on kirkkaan punainen reppu, johon on ommeltu muutama ainutlaatuinen paikka. Tuo kuulostaa erottuvalta. Sen pitäisi olla helppo tunnistaa tavallisten epäiltyjen joukosta. Toivon toki niin. En haluaisi ajatella sitä vaeltavan hotellissa yksin. Älä pelkää. Pidän silmällä seikkailun haluista reppuasi. Kiitos. Olisin erittäin kiitollinen, jos voisitte auttaa etsinnässä. Pidä sitä tehtävänäni. Olen etsivä, joka etsii kadonnutta laukkua. Tarkan yksityiskohtien tarkkasilmäsi ansiosta uskon, että meillä on hyvät mahdollisuudet. Yhdessä paljastamme vaeltavan repun mysteerin. Oppitunti 26. Ohjauksen hakeminen. Mentorin tai neuvonantajan löytäminen keskusteluun on todella hieno idea. Olen täysin samaa mieltä. Jos sinulla on joku opas, voit saada aikaan merkittävän muutoksen. Se on kuin kompassi, joka osoittaa sinut oikeaan suuntaan. Täsmälleen. Kokeneiden henkilöiden opastus voi auttaa selviytymään haasteista. Lisäksi ne tarjoavat usein oivalluksia, jotka saatamme unohtaa itsemme. Kyllä. Heidän näkökulmansa voivat olla korvaamattomia, kun tunnemme olevamme eksyksissä. Uskon, että on välttämätöntä etsiä viisautta niiltä, jotka ovat kulkeneet polkua ennen meitä. Todellakin. Se on viisas sijoitus henkilökohtaiseen ja ammatilliseen kasvuumme. Sitoudutaan löytämään mentorit, jotka voivat inspiroida ja tukea meitä. Oppitunti 27. Ostoksia älykkäästi. Yleensä ostan sen kaupasta säästääkseni rahaa. Se on viisas valinta. Jokainen penni on tärkeä, varsinkin nykypäivän taloudessa. Todellakin. Lisäksi nautin käyvistä piilotettujen helmien tutkimisesta. Uuden suosikkituotteen löytämisen jännitystä. Se on kuin aarteen etsintää. Täsmälleen. Löysin kerran ihastuttavan välipalan, josta tuli heti suosikki. Mikä se oli? Olen kiinnostunut. Se oli ainutlaatuinen mausteseos paahdetuissa kikherneissä. Aika riippuvuutta, täytyy sanoa. Kuulostaa ihanalta. Täytyy seuraavalla kerralla pitää silmällä. Et tule katumaan sitä. Se on terveellinen vaihtoehto perinteisille välipaloille. Oppitunti 28. Varastoiminen. Onko sitten jotain erityistä, jonka haluaisit meidän sisällyttävän varastoon? No, mielestäni meidän pitäisi harkita välipalojen lisäämistä luetteloon. Välipaloja, sanotko? Puhutaanko terveellisistä vaihtoehdoista vai hemmottelevista herkuista? Miksei molempien ihastuttava yhdistelmä? Tasapaino on välttämätöntä. Se on loistava idea. Ehkä hedelmä- ja pähkinäpatukat sekä suklaapäällysteiset pretzelit. Kyllä. Se palvelisi sekä terveystietoisia että herkkusuomeja. Todella viisas strategia.
Se varmistaa, että kukaan ei tunne itseään syrjäytyneeksi välipalan aikana. Nimenomaan. Älkäämme unohtako joitain virkistäviä juomia välipalojemme mukana. Varmistan, että mukana tulee erilaisia mehuja ja kuohuvesiä. Oppitunti 29. Valuutan vaihto. On viisasta vertailla hintoja ennen valuutan vaihtopisteen valintaa. Täysin. Viimeinen asia, jonka haluaa, on hävitä arvokkaat varat. Todellakin. Jouduin kerran huonon valuuttakurssin uhriksi, ja se oli melkoinen pettymys. Se kuulostaa valitettavalta. Mitä tapahtui? En yksinkertaisesti tehnyt läksyjäni ja sain vähemmän dollareita kuin odotin. Oppitunti, oletan. Todellakin. Nyt tarkistan aina useita hintoja ennen kuin teen mitään päätöksiä. Se on järkevä lähestymistapa. Ihailen taloudellista valppauttasi. Kiitos. On välttämätöntä suojata kovalla työllä ansaittua rahaa. Oppitunti 30. Musiikkimakuja. Ihmisillä on erilainen musiikkimaku, jotkut ihmiset pitävät rockmusiikista. Aivan totta. Vaikka arvostan hyvää rockhymniä, sydämeni lepää klassisten melodioiden parissa. Klassisen musiikin eleganssia. Se varmasti lisää ripauksen hienostuneisuutta. Todellakin. Mutta minun on myönnettävä, että hyvä rockkonsertti voi olla innostava. Mikään ei ole verrattavissa live-esityksen energiaan genrestä riippumatta. Täsmälleen. Se on kuin olisi osa kollektiivista kokemusta, joka ylittää sanat. On kiehtovaa, kuinka musiikki voi herättää meissä jokaisessa niin voimakkaita tunteita. Kyllä. Se yhdistää meidät ja antaa samalla yksilöllisyytemme loistaa läpi. Ehkä meidän pitäisi luoda soittolista, joka yhdistää suosikkimme.